Laitetaan vähän kinuskikastiketta. Piti siirtyä tähän varjoon kuuntelemaan musiikkia, kun tuossa auringossa oli niin lämmin. Sain Studio Swedeniltä testaukseen tämmöiset kuulokkeet. Ja sattui niin hyvä tuuri, että kyselivät juuri oikeaan aikaan. Nimittäin mulla oli aikomus hankkia itselleni paremmat kuulokkeet, koska mulla ei ole kuin nappikuulokkeet ainoastaan, mitä olen käyttänyt. Ja kun ajattelin sitä, että voisin tehdä niitä rentoutusharjoitus ja ehkä sitä ASMR-videoita, niin olin sitten jo mielessäni ajatellut, että pitäisi hankkia semmoiset kunnon luurit. Ja nämä on kyllä tosi miellyttävät ollut päässä ja nämä on vielä langattomat. Nämä toimii Bluetoothilla. Ja olen testannut näitä kännykkää ja sitten ihan tuohon tietokoneeseen, niin tosi helppo kytkeä. Studio halusi myöskin antaa sellaisen alennuskoodin, että jos oot kiinnostunut näistä tai mistä tahansa muista kuulokkeista, mitkä heidän sivulta löytyy, niin sieltä saa 15% alennuksen koodilla. Ja laitan sen tuohon videon kuvauskenttään, niin voit sieltä käydä katsomassa. Tällä kertaa meillä on grillissä vain kasvisruokaa, taas niitä vihreitä pitkiä papuja ja perunasipulisekoitusta, halloumijuustoa ja suippopaprikaa. Uunissa on tulossa kikherneitä ja sitten on salaattia. Se on taas aika vuodesta, kun taistelu voikukkia vastaan on alkanut. Ensimmäinen meloni tälle kesälle. Mulla on tapana pestä tämä melonin pinta astianpesuaineella, kun ei ikinä tiedä, että missä kaikkialla tämä on pyörinyt ja ketkä kaikki tähän on koskenut. Ihana meukasta. Thank you.
tänään teen persikkauunijäätelöä. Yleensä teen marjoista, mutta kokeillaan, miltä tää maistuu persikoitten kanssa. Laitetaan vähän kinuskikastiketta. Kastikkeita vielä.